Lappia Koulutus Oy on osaamisen kehittäjä työelämälle ja yksilöille. Toteutamme koulutuksia eri puolilla Lappia, valtakunnallisesti ja verkossa. Työelämälle tarjoamme räätälöityjä koulutuspalveluita sekä erilaisia lupa-, pätevyys- ja korttikoulutuksia ja muita lisäkoulutuksia. Yksilöille tarjoamme työvoimakoulutuksia, lupa-, pätevyys- ja korttikoulutuksia, ajokortit moposta rekkaan ja muita lisäkoulutuksia. Olemme ketterä, laadukas, asiakaslähtöinen ja turvallinen kumppani. Kehitämme uusia koulutuksia työelämän tarpeisiin ja haluamme olla ensimmäisenä mielessä, kun mietit koulutusvaihtoehtoja.